Renkaat ovat ihan hyvät. Eturenkaat on ihan uudet. 20 kilsaa ajettu. Tässä on tää. Tuossa on toi vaihdelaatikko. Mikä se on? Jäädytin. Sitten siinä on laitettu ihan uusi ilmastointikompura ja koko systeemi. Maksoi vähän päälle 2000 €, mutta puhaltaa kylmä. Näyttäisi olevan, että se on ihan ollut maalattu se korikin, että se on ollut pois rungosta. Ruotsista tullut. Ja se swappi on tehty täällä Suomessa. Sitten siinä on laitettu oma tommonen tuki siihen laatikkolle. Ja uusi bensatankkikin. Ja noi pönttöt on nyt, että ne tulee alas sieltä, mutta siinä kuuluukin, että se menee takapyörän sivulle jälkeen. Mut mä oon vaan nyt laittanut, että ne menee noin, mutta se on vaan klemmarilla kiinni ja voi laittaa ne mikä kuuluu olla siinä. Joo. Ja vie just tosi vähän. Mä oon koittanut monta kertaa nyt jo tankki täytänä ja ajanut, niin 7 mä oon päässytkin, mutta sanotaan 8 litraa satasilla maantien, niin mä en valehdele. Kierrokset on niin alhaalla, kun lukko lyö päällä tuossa laatikossa, niin se on 1500 kierrosta 80. Että tämmönen.